osoitteessa niin aukeaa tämän näköiset sivut ja siellä on kaikenlaista tietoa, mutta jos nyt mennään tänne kohtaan ohjeet ja lomakkeet, tämä löytyy myöskin ruotsinkielisenä, eli vi har samma på svenska. Ja tänne ohjeet ja lomakkeet kohtaan ja pikkusen kelataan alaspäin, niin nyt tullaan tähän teidän vuosivaihdon kohtaan. Ja nyt mä voisin sanoa, että näissä linkeissä on kaikki se asia, mitä me nyt käydään läpi. Eli näistä linkeistä löytyy kaikki se tieto, mitä te tarvitte tässä tämän hakemuksen tekemiseen. Eli täällä on ohjeet, mitä teidän pitää nyt tehdä, kun teidät on hyväksytty piirihaastatteluun. No me käytiin ne jo viime viikolla siellä koulutuksessa läpi, että mä nyt en käy niitä enää uudestaan läpi, mutta te varmaan muistatte ne ja se siellä käyty kalvosetti löytyy tästä kohdasta. Meillä on hakemuksen täyttöohje, tätä kirjallinen. Sitä voitte katsoa, jos joku asia jää epäselväksi. Se on rautalangasta väännetty 9 sivulla suunnilleen, että miten tämä täyttö tapahtuu. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen mallihakemus tässä, että minkä näköinen se lopputulos on, joka sitten maailmalle lähtee. Sieltä näkyy esimerkiksi, minkälaiset nämä liitteet on. Me kohta katsotaan niitäkin. Ja nyt sitten tässä on vielä tämmöinen täyttökoulutuksen kalvot, mitä mä ajattelin, että nyt vilkaistaan läpi, mitkä on tehty nyt ihan tämän päivän tilaisuutta varten. Ja täällä on sitten vielä tällä hetkellä viime vuodesta tämän vastaavan koulutuksen nauhoite. Mutta nyt kun tämä tilaisuus, mitä nyt tässä vedetään, niin nauhoitetaan ja saadaan siitä tämä video, niin mä sitten laitan sen myöskin tänne. Eli tämä sama, mitä me nyt tässä käydään läpi, niin jonkun päivän kuluttua niin löytyy sitten tästä kohtaa niin tallenteina. Eli katsotaan nyt näitä kalvoja tästä. Tässä on ensimmäisenä tämmöistä sanastoa, en rupea käymään tätä läpi. Jos te näette jonkun lyhenteen, mitä ette ymmärrä, niin tästä todennäköisesti se löytyy. Tämä ensimmäinen OB on ehkä teille nyt tärkeää, että olette näitä outbound-oppilaita, eli vaihtoon lähteviä suomalaisia vaihto-oppilaita. Eli me puhutaan tästä OB-oppilaina, niin kuin oli viikko sitten puhetta. Ja me tehdään tämä meidän tässä JEAH-systeemissä, JEAH tulee tämmöisistä englanninkielisistä lyhenteistä. Ja nuo täyttöohjeet, videot, ne me jo katsottiin ja samoin nämä kalvot löytyi sieltä, että niistä ei nyt sen enempää. Tämän kalvon mä teille näytin jo viikko sitten siellä Turussa. Mä nyt toivon, että te olette jo kaikki ottaneet ja sopineet sen teidän nuorisovaihtoasiamiehen kanssa tämän klubisitoumuksen teon, että miten se tulee tapahtumaan. Että olette siitä sopinut aikataulut ja etenemisen teidän nuorisovaihtoasiamiehen kanssa ja myöskin sitten maksaneet tämän järjestelymaksun tuon nuorisovaihtoasiamiehen antamien ohjeiden mukaan. Ja mä myöskin toivon, että olette nyt kaikki jo varanneet nämä ajat sinne lääkärin tarkastukseen ja hammaslääkärin tarkastukseen niin, että te saatte ne ajoissa. Jos ette ole, niin tehkää sitten viimeistään huomenna. Ja pohdiskelkaa nämä kohdemaavaihtoehdot valmiiksi. 4 kohdemaata, enintään 2 maata saa olla englantia puhuvia. Englantia puhuvia ovat nämä allekirjoitetut tässä maalistassa. Ja sitten joudutte lähtemään vaihtoon mihin tahansa noista 4 maasta. Ja myöskin, että olette koulussa, sopikaa koulussa sitä opon tai opettajan kanssa sitä koulun lausunnosta. Kohta näette, miten se lausuntopyyntö lähtee sinne opettajalle. Ja tietenkin kertokaa jo siellä koulussa, että tämmöinen vaihto teille on nyt tulossa ja keväällä selviää, että mihin olette lähdössä. Ja Alternative Emergency Contact, mä huomasin, että teistä taisi melkein kaikki olla jo sen miettineet valmiiksi ja ainakin suurin osa oli sen jo täyttänyt, että sekin näyttää etenevän, ettei siitäkään nyt sen enempää. Nyt on sitten erinäköisiä asioita, mitä teitä pitää katsoa vähän niin kuin valmiiksi, ennen kuin te voitte viedä tämän hakemuksen täytön loppuun. Rotaripiirin numeron te
tiedättekin. Ja varmasti, jos ette vielä tiedä klubin nimeä, niin kysykää sitä NVAlta. Vanhempien kännykkänumerot, sähköposttiosoitteet varmaan tiedätte. Ja tosiaan vanhempien ammatit englanniksi. Et miettikää vanhempien kanssa, mikä se ammatti voisi olla englanniksi. Emergency-kontakti näyttikin olevan teillä selvillä. Ja sitten sieltä opolta pitäisi sen teidän nykyisen koulun, eli kai se on lukio teillä nyt useimmilla, niin, eli kaikilla, niin sen koulun ne tiedot, mitä siellä lomakkeessa täytössä kysytään. Eli jos siellä teidän koululla on englanninkielinen nimi, niin käyttäkää sitä. Mutta jos ei ole, niin sitten käyttäkää sitä suomen tai ruotsinkielistä nimeä. Koulun osoitetta siellä kysytään ja sitten oppilasmäärää ja sun luokkatasolla olevien oppilaiden lukumäärä. Se opo varmaan pystyy nuo antamaan ja ei ne tarjoa nyt yhden oppilaan tarkkuudella, että suuruusluokat riittää. Sitten siinä täytön yhteydessä joudutte vastaan niin kuin vapaamuotoisesti kirjoittaa tämmöisen student letteri, jossa on ohjeena 13 kysymystä, johon olisi niin kuin tarkoitus siinä vapaamuotoisessa esseessä tai kirjoitelmassa vastata englanniksi. Ne kysymykset löytyy myöskin tuolta täyttöohjeesta, jos te haluatte niitä sitten niin kuin offlineina katsoa. Eli tämä voi olla helpointa tehdä niin, että kirjoittaa ne vastaukset ensiksi vaikka Wordiin ja sitten vasta sieltä copypastaa tuonne täyttöön. Mutta katsotaan sitä myös kohta, kun se tulee tuolla täytössä vastaan. Ja vastaava on sitten tämä vanhempien kirje, eli nämäkin kysymykset löytyy sieltä täyttöohjeesta niin, että niitä voi sitten niin kuin erikseen valmistella ja vaikka kirjoitella ne tosiaan Wordiin. No sitten tähän tarvitaan peruskoulun päättötodistus. Ja helpoimmalla selviätte, jos te saatte pyydettyä sieltä peruskoulusta niin englanninkielisen version siitä teidän peruskoulun päättötodistuksesta. Sitä ei välttämättä sieltä löydy, koska niillä koululla ei ole tämmöistä lakisääteistä velvollisuutta toimittaa sitä muuta kuin virallisilla, eli suomeksi tai ruotsiksi, eli koulun virallisella kielellä. Mutta jos semmoinen on saatavissa englanninkielisenä, niin pyytäkää se. Te sitten skannaatte sen PDF-tiedostoksen, se sitten ladataan tuonne hakemuksen liitteeksi kohta kuvattavalla tavalla. Mutta jos ei se ole tämmöistä englanninkielistä versiota, ei ole mahdollisuus saada sitä peruskoulun päättötodistuksesta, niin sitten otatte paperikopion siitä teidän suomen tai ruotsinkielisestä todistuksesta, joka on teitä varmaan jossain kotona tallessa, ja käännätte sinne käsin sitten teette käsin käännöksen englanniksi. Katsotaan myöskin kohta, miltä se näyttää. Sitten sinne tarvitaan muutamia valokuvia, eli ensinnäkin kasvokuva ja sitten 4 kappaletta kuvia, jossa aiheena on perhe ja minun spesiaali kiinnostuksen kohde tai harrastus, sitten jotakin, mikä on minulle tärkeää ja sitten vielä kodista kuva. Ja nämä nyt saisi olla esimerkiksi kaikki JPEG-tiedostoja ja mielellään kooltaan alta 1 megatavu niin, ettei tästä tule hirveän raskasta tästä hakemuksesta. Tuohon 1 megatavuun kyllä saa ihan kohtuullisen laatuisia kuvia. Ja tosiaan kaikki sanallinen tieto niin täytyy sen hakemukseen syöttää englanniksi niin, että se sieltä kohdemaassa sitten ymmärretään mitä te olette kirjoittanut. Eli tämmöisiä asioita olisi, jos teillä on nämä nyt valmiina, tai sitten kun teillä on näitä valmiina, niin te pystytte sen hakemuksen täyttämään, mutta nämä nyt ei, te pystytte kuitenkin aloittaa ja etenee sen hakemuksen kanssa, koska sieltä pääsee aina, se voi jättää aina kesken ja sitten myöhemmin jatkaa, että sitä ei välttämättä tarvitse kerralla tehdä valmiiksi, mutta toisaalta jos nämä nyt hankkii nämä tiedot pöydälle, niin sitten se saa kerralla tehtyä myöskin. Ja lääkäri- ja hammaslääkärin tarkastusta varten, niin nämä lääkäritodistuspohjat, niin ne tulee täältä JEAHista kohtaan nähtävällä tavalla. Mutta jos nyt käy niin, että te saatte niin aikaisin nämä lääkäri- tai hammaslääkäriajat, että te ette ole vielä ehtineet täyttää niitä hakemuksia niin pitkälle, niin ne myöskin löytyy tuosta meidän kotisivulta, tuosta äskeisestä paikasta.
mitä tuossa katsottiin. Mutta yrittäkää nyt olla sen verran nopeita sen täytön kanssa, että saatte nämä pohjat sieltä. Ja tosiaan vaan nämä Rotary Norsuvahdon pohjat kelpaa niihin lääkärintodistuksiin, että ei muille pohjille tehdyt ja muut lääkärintodistukset ei niin kuin sinne kelpaa muuta kuin korkeintaan lisätietoina. No niin, katsotaanpa nyt sitten tätä itse hakemuksen täyttöä. Eli tämän näköisen sivun olette ilmeisesti jo kaikki nähneet, kun olette päässeet alkuun. Ja nyt kun te olette siellä jo käyneet, niin teillä on ne tunnukset, eli tuosta pääsee nyt sisään. Ja mä katsellaan nyt sitä mun tekemää tämmöistä testioppilasta, tämmöistä Ville-Matias vuosivaihtaria, niin tätä hänen täyttöön. Mä oon tätä tässä nyt jo valmiiksi täyttänyt. Tänhän teidän henkilötiedot, näköjään, ne jo te täytittekin tuossa, mutta tosiaan nämä puhelinnumerot, niin siihen pitää laittaa tämä +358 eteen, niin sitten tuolla pystyy niinku ulkomailtakin tänne Suomeen soittamaan. Eli katsokaa nyt ne puhelinnumerot kaikki sieltä läpi kertaalle, että teillä on tuo. Siellä oli joitakin, jossa näitä ei ollut. Joo, ja sen verran kommentti, että se ensimmäinen 0 sieltä pois sitten välistä. Niin, 0 sitten pois tosiaan, että se on +35844, että mutta eiköhän se selviä. Te voitte kokeilla soittaa siihen, sitten se ainakin näyttää, että onko se oikein. Ja aina tuolla Next Pageillä pääsee sitten, kun on täyttänyt, niin seuraavalle sivulle. Siellä on jotain pakollisia tietoja, mitä tämä sivu haluaa. Se ei päästä seuraavalle sivulle, eli niitä on täytetty. Tässä on sitten vanhempien tiedot tai huoltajien tiedot ja tosiaan ammatit englanniksi tänne. Ja sitten tässä on tämä hätäkontakti, emergency contact information. Tämänkin teistä useimmat oli jo täyttänyt. Ja sitten tässä on vielä tämä kohta, missä kysellään teidän sisko ja velje. Eli tähän sitten vaan täytätte ne siskot ja veljet yksi kerrallaan. Ja tänne tulee sitten ammatti. Me nyt on suositeltu, että jos sisko tai veli on peruskoulussa, niin se on pupil, ja jos on sitten lukiolainen tai opiskelee jossakin yliopistossa, niin se on student tämä ammatti, ja jos on sitten joku muu ammatti, niin sitten se ammatti tähän. Jos on vaikka sairaanhoitaja, niin se on sitten nurse. Ja tässä on nyt sitten kakkossivulta eteenpäin on tosiaan 2 vaihtoehtoa, mitä voi tehdä. Eli jos haluatte tallentaa nämä tiedot, mitä tässä on nyt täytetty tälle sivulle ja jatkaa, niin painaa tästä ensimmäisestä. Mutta jos te haluatte sitten pompata ulos ja jatkaa joskus myöhemmin, te voitte painaa tästä toisesta laatikosta. Mutta niin kuin tässä sanotaan, niin tässä sanotaan, että discard my changes to this page and exit. Eli tästä tallentuu ainoastaan ne tiedot näitä edellisiltä sivuilta. Eli jos te olette nyt tähän jotain täyttänyt ja painatte tätä, niin tälle sivulle täytetty tieto ei säily, mutta ne aikaisemmat sivut säilyy. Ja sitten kun te menette uudestaan sieltä login-ikkunasta, mistä tässä nyt aloitettiin, niin se aina tulee tuonne ensimmäiselle sivulle, ja te voitte sitten tällä palkilla siirtyä ne sivut yli, mitkä te olette jo täyttänyt, ja jatkaa sieltä sivulta, joka on vielä täyttämättä. Plus, että siinä matkalla voitte näitä jo täytettyjä tietoja myöskin korjata, jos olette huomannut, että siellä on jotain virheitä. Mutta jos tässä nyt mennään eteenpäin, ollaan tyytyväisiä näihin, niin päästään tästä sitten. Ja nyt tässä on se klubin kohta. Sitten me ollaan sivulla 3 ja tässä kysytään sponsor Rotary Club. Ja jos ei siihen laita mitään, niin sieltä taitaa vaan lukea Rotary Club. Mutta kun tuosta painaa, tässä aukeaa tämmöinen alasvetovalikko, niin pitäisi nyt täältä sitten valita se teidän oikea klubi. Ja katsoa, että se ilmestyy tuohon. Niin nyt kun sitten tämän sivun tallentaa, niin sitten se pitäisi näkyä siellä teidän tiedoissa tämä klubi.
Eli katsokaa nyt ihan heti tämän jälkeen, niin kelatkaa tänne kolmossivulle ja katsokaa, että teillä on se klubi sieltä valittuna. Mä nyt toivon, että huomenna aamulla ei enää kovin montaa klubia sieltä puuttuisi. Sitten tässä on näitä sometilejä, jos teillä semmoisia on, niin voitte niitä tähän laittaa, mutta ne nyt ei ole tämän hakemuksen kannalta niin kriittisiä. Mutta sitten se, mikä on tärkeää, niin on tämä, jos teillä on näitä ruoka-aineen allergioita tai rajoitteita, niin tähän pitää englanniksi kertoa mahdollisimman selvästi, koska tämä on semmoinen tieto, mikä on hyvin tärkeä sinne kohdemaahan tietää. Että sieltä rotarit ja isäntäperheet tietää, että jos teillä on jotain ruoka-aineallergioita, että ne osataan sitten ottaa siellä huomioon. Sitten viikko sitten puhuttiinkin näistä tupakoinnista ja alkoholin käytöstä ja huumeiden käytöstä ja haastattelussa kyseltiin seurustelustakin, niin jos näihin kaikkiin kohtiin vastaa no, niin se on siis selvä, sitä ei sempää selitellä, mutta jos tähän sitten vastaa jees, niin tähän sitten pitää pikkusen selittää, selittää tätä asiaa niin kuin näiltä osin, että minkälaista se teidän tupakointi on tai alkoholin käyttö. Toivottavasti se nyt ei kovin kummosta ole, ja tupakoinnistakin, niin kuin oli puhetta, niin jos te tässä vastaatte no, niin silloin ne vastauttavat rotarit siellä kohdemaassa, niin he lähtee siitä oletuksesta, että te teette tosiaan tupakoi, ettekä myöskään aloita sitä tupakointia sen vaihdon aikana. Ja huumeethan meillä olikin kielletty niiden käyttäminen. Sitten tässä on sitten kysytään kielitaidosta, eli tässä on ensinnäkin äidinkieli, asetetaan tässä, ja sitten tähän voitte luetella, tässä on paikka 5 kielelle, jota te olette opiskellut ja jota jollakin tasolla osaatte. Eli tähän voitte nyt sitten niitä listata ja täältä valita sen kuvauksen, teidän oman käsityksenne tai oman arvionne siitä teidän kielitaidosta näillä eri osa-alueilla, eli puhuttu, luettu ja kirjoitettu kielitaito. Ja tässä kannattaa nyt miettiä myöskin sitä, että jos te olette, että mihin maihin te olette niin kuin hakemassa, että jos te olette, vaikka sanotaan, että esimerkiksi olette kiinnostuneita esimerkiksi Japaniin menee vaihtoa, ja olette sitten vaikka Japania opiskellut ihan näin niin kuin privaatisti ja omatoimisesti, niin sekin kannattaa tähän laittaa, vaikkei se nyt vielä olisikaan johtanut mihinkään täydelliseen kielitaitoon, mutta se voi olla niin kuin hyvinkin kiinnostava tieto siellä Japanin päässä sitten, että te olette kuitenkin nähnyt vaivaa ja olette sitä jonkun verran opiskellut. Eli tähän kannattaa laittaa myöskin semmoisia kieliopintoja, jos teillä on, jotka ei ole pelkästään siis koulussa tapahtunutta oppiaineiden opiskelua. Et miettikää niin kuin siitä kantilta myöskin. Ja tosiaan toi vuosien määrä, niin se täytyy miettiä sille hetkelle, kun te lähdette sinne vaihtoon, eli siis ensi kesään. Et ottakaa niin kuin tämä tuleva menossa oleva lukuvuosi vielä huomioon, kun te laskette näitä vuosia. Jos te vaikka tässä nyt koko vuoden opiskelette japania, niin siihen voi panna sitten 1 vuoden, vaikka se opiskelu ei olisikaan vielä tapahtunut. Eli tämä on semmoinen kiinnostava tieto siellä vastauttavassa päässä, että ne näkee vähän, että minkälaisia kielitaitoja teillä on ja mitä te olette, minkälaisia kieliopintoja teillä on. No sitten mennään tästä, kun tämä sivu on valmis, niin sitten taas tästä save my data from this page and continue. No sitten tullaan tähän koulusivuun ja te olikin siellä jotkut, jotka oli jo niitä kouluja valikoinut. Meillä on tässä jo edellisiltä vuosilta niin kohtuullisen pitkä lista kouluja, mitä tässä meidän piirin alueella on. Et jos se sun koulu nyt löytyy tästä listasta, niin sitten se levit helpolla, sä voit sen vaan sieltä valita. Et niin kuin esimerkiksi tässä mun koeoppilas, niin se käy tätä Savon lukioon, niin silloin kun nappaa tuonne, niin nämä kaikki muut tiedot, osoitteet ja muut tulee sitten ihan suoraan siihen.
No jos on nyt sellainen tilanne, että sitä koulua ei tässä listassa ole, niin se voi sitten kirjoittaa sen nimen tähän riville ja laittaa nämä osoitteet ja muut tiedot tähän, kysyen sitä opolta tai katsoen koulun nettisivulta tai jostakin. Mutta kertokaa sille nuorisovaihtoasiamiehelle, että se teidän koulu puuttuu täältä ohjelman tiedosta, koska me on ohjeistettu näitä nuorisovaihtoasiamiehiä lisäämään teidän koulun tiedot tähän järjestelmään. Että heidän pitäisi se tietää, miten se tapahtuu. Ja jos ei he tiedä, niin käskekää kysymään multa esimerkiksi. Niin mä voin sitten kertoa, miten se tapahtuu. Mutta se ei estä tätä hakemuksen tekoa nyt, jos se koulu sieltä puuttuu tällä hetkellä. No sitten tässä on muutama tämmöinen alasvetovalikosta täytettävä numerotieto. Ja nyt on sikäli vähän hankala tuo tilanne, että kun tämä ohjelma on tämmöinen, että on käytössä niin kuin eri mantereilla ja ympäri maailman, niin nämä koulujärjestelmät ja muut, niin nehän vaihtelee hirmusti maasta toiseen, että tämmöistä peruskoulun lukiosysteemiä niin kuin meillä niin ei niitä ole läheskään joka maassa, ja sen takia tästä nämä numerot niin ei nyt ihan niin kuin mätsää yksi yhteen siihen, mitä me täällä, mikä tämä meidän Suomen koulujärjestelmä on. Ja me on ajateltu tämmöistä kompromissia tähän, kun tässä kysytään ensiksi, että how many grades levels are there in your school, niin tehän, kun te nyt lukiota käytte, niin te olette nyt jo käyneet 9 vuotta peruskoulua, ja noin keskiarvona tuutte käymään 3 vuotta lukiota, niin se on yhteensä 12 vuotta, eli voi ajatella, että jos tästä valkkaa tästä valikosta tuon 12, niin se kuvaisi sen, että kuinka paljon te niin kuin tuutte kaiken kaikkiaan tätä koulua käymään, kuinka monta vuotta. Ja jos te olette lukion ensimmäisellä, niin ensi kesänä te tuutte käyneet 10 vuotta koulua yhteensä. Niin sen takia mä ajattelin, että tähän voisi panna tämän 10, koska täällä on vain tämmöisiä valintamahdollisuuksia. Ja tuohon sitten teidän arviot, koska meinasitte valmistua ylioppilaaksi tätä nykyisestä opinahjostanne. Niin jos te 3 vuotta olette nyt ekan luokan lukioon aloittanut, olette 3 vuotta lukiossa, sitten on vielä tämä vuosi tätä vaihtoa, niin siinä taitaa käydä niin, että se on joskus touko-kesäkuussa 2026, kun te valmistutte, mutta miettikää nyt omalta kohdaltanne tuo läpi. Ja kun te olette ekaa vuotta nyt siinä nykyisessä opinahjossa, niin tuohon voi panna 1, eli olette nyt ekaa vuotta siinä lukiossa. Niin tämä ei nyt voi kuulostaa vähän hassulta, mutta tässä nyt kuitenkin saa sen käsityksen, että kuinka monta vuotta te tuutte kaiken kaikkiaan koulua käymään ja kuinka monta vuotta te olette jo käyneet. Että siitä nyt kuitenkin sitten näkee, että te ette ole mitään aloittelijoita tässä koulunkäynnissä. Ja sitten tässä on tämmöinen vapaamuotoinen täyttö, mihin voisitte täyttää näitä oppiaineita, mitä te nyt tässä ensimmäisen lukiovuoden aikana tuutte opiskelemaan. Tuossa on nyt esimerkiksi heitetty tuommoisia aineita. No sitten sieltä koulusta opolta saatte nämä tiedot, että mikä on niin kuin teidän lukion kokonaisoppilasmäärä. Savossa niitä on 600 Savon lukiossa ja siellä on 1 200. Niin sen verran voisin vielä palata, että jos teistä nyt joku aloitti lukion 2. niin sitten tähän tietenkin sitten tarvitsee laittaa 11 ja tähän 2. Ja tämäkin on siellä ohjeessa kerrottu, täyttöohjeessa, jos nyt jäi vielä epäselväksi. Ja sitten tässä kysytään, että oma arvio siitä, että miten te sijoitutte siinä lukion 1 joukossa. Tietenkin te voitte opoltakin kysyä, mutta tässä nyt ei kannata hirveän vaatimaton olla, että
joku top 10% tai top 20% ihan hyvä. Kyllä te kuitenkin haluatte olla sieltä kärkipään suorittajia siellä luokkatasollanne. Ja sitten tähän sitten vielä tämän teidän opon nimi ja mikä hänen niin kuin tittelinsä siellä on. Jos on rehtori, niin se on sitten principal, ja jos on opo, niin se voi olla vaikka student counselor ja hänen sähköpostiosoitteensa. Eli periaatteessa se henkilö, keneltä te olette saaneet nämä koulua koskevat tiedot. Ja kun nämä on nyt täytetty, niin sitten taas mennään seuraavalle sivulle. Ja tässä on nyt sitten se paikka, mihinkä se oppilaan kirje sijoitetaan. Eli tässä on nyt ne 13 kysymystä, joihinka siinä pitäisi vapaamuotoisesti vastata. Eli nämä niin kuin ohjaa sitä, että mitä asioita siinä teidän pitäisi itsestänne kertoa. Eli tässä nyt kerrotte vähän, millaista koulussa käytte, mitä teette vapaa-aikana, millainen teidän perhe on, minkälaisia harrastuksia, kiinnostuksia sulla on, ja mistä et pidä, mistä pidät, oletko matkustellut, oletko ollut aikaisemmin vaihdossa jossain, joko Rotary tai jossain muunlaisessa vaihdossa. Ja myöskin voi esittää tuossa vähän toivomusta, että mitä niin kuin haluaisi tämän vaihtovuoden aikana saada aikaiseksi ja mitä toiveita siihen liittyy. Eli tämä on nyt semmoista infoa, joka sitten kiinnostaa tietenkin niitä rotareita siellä kohdemaassa, mutta myöskin eritoten sitä isäntäperhettä, koska tästä he saa vähän kuvaa, että minkälainen oppilas sinne heille on tulossa, ja he pystyvät sitten vähän valmistautumaan ja mietiskelemään jo, että minkälaista ohjelmaa ja aktiviteettia he sulle järjestää ja minkälaisiin toimintoihin voisi ohjata ja ehdotella. Ja tässä voi maksimissaan käyttää 6000 merkkiä. Eli jos tätä Wordissä kirjoitatte tämän tekstin, niin siellä Wordissä on semmoinen mittaustoiminto, jolla voi mitata, että kuinka monta merkkiä siinä teidän tekstissä on, ja siihen 6000 nyt sisältyy myöskin nämä välilyönnit. Että jos tähän yrittää laittaa enemmän kuin 6000 merkkiä, niin se leikkaa sen raakasti sieltä lopusta pois. Että sen takia se kannattaa Wordissä tehdä ensiksi ja katsoa, että se on autoton 6000 merkkiä. Että kyllä siihen 6000 merkkiä aika paljon tekstiä saa, niin kuin tuutte huomaamaan. Ja sitten vaan copypastaa sen tähän laatikkoon, sen tekstin sieltä Wordistä, ja katsoo pikkusen siistiä, että jos siellä on jotain hassuja rivinvaihtoja tai muita, niin ne voi sitten korjata siitä pois. Ja kun se on valmis, niin sitten mennään tänne seuraavalle sivulle, ja tässä on sitten se vanhempien osio, eli vanhemmat vastaavasti kertoo siinä teistä ja pyrkii niin kuin omassa tekstissään vastailemaan näihin 7 kysymykseen. Eli tässä kysytään heidän käsitystä teidän vähän niin kuin luonteenpiirteistä ja itsenäisyyden asteesta ja näin poispäin. Ja kertomaan myöskin, että minkä takia se on teidän vanhemmista tärkeää, että te pääsette sinne vaihtoon ja mitä heillä on odotuksia teidän vaihdon suhteen. Ja sama homma 6000 merkkiä. Ja kun se on valmis, niin sitten mennään seuraukseen. Tässä on sitten näitä valokuvia. Eli mä tähän nyt heitin tuon oman karvasen lapseni kuvan, mutta silloin kun te tuutte tähän ekaan kertaan, niin tässä ei ole vielä mitään kuvaa. Ja tässä on sitten tämmöinen Choose File-painike, josta sitten aukeaa tämä tiedostoselain, ja täältä sitten vaan haette sen kuvan, jonka haluatte kasvukuvaksenne tähän sijoittaa. Ja tosiaan tässä nyt sanotaan, että 8 megatavua on maksimikoko, mutta mä nyt sanoisin, että pistäkää alta 1 megatavu, niin sitten ei tule turha isoja niistä lopullisesta hakemuksesta. Ja myöskin varmuudella tämä kuva sitten siirtyy sinne hakemukseen oikeaan paikkaan.
Siinä on sitten muita ohjeita tuosta korkeusleveyssuhteista 8/10 ja näin poispäin. Kun olette sen kuvan siihen saanut, niin sitten teistä joku oli sieltä semmoisen jo laittanut ihan ok. Niin kun olette tyytyväisiä, te pystytte myöhemmin, jos tuutte tänne uudestaan, niin tästä Change Photosta, tai tuosta aina voitte vaihtaa sen kuvan vielä. Että se, minkä te ensimmäiseksi tähän laitatte, niin ei välttämättä ole se lopullinen, että te pystytte vaihtamaan, jos te löydätte jostain paremman kuvan. Mutta sitten kun olette sitä mieltä, että nyt se voi siihen jättää, niin sitten tästä pääsee taas eteenpäin. Ja sitten täällä on nämä neljä eri kategoriaa kuvia. Eli tästä aina valitaan esimerkiksi My Family, ja sitten taas tuosta Choose File, ja sitten otatte täältä sen perhekuvanne, minkä haluatte, joku tämmöinen ryhmäkuva tai mikä siinä sitten onkin teidän perheestä. Siinä saa myöskin lemmikit mukana, jos teillä niitä on. Sitten vastaavasti nämä muut, siinä on Special Interest ja Something Important to Me ja My Home. Tämän tapaisia. Ja näitäkin pystyy sitten vielä ennen hakemus on valmis, niin vielä vaihtamaan, jos haluatte. Aina tuosta Choose File ja Upload Photo. Mutta sitten kun olette tyytyväisiä, niin tästä voi jatkaa. Ja tähän tulee sitten tämmöinen sivu, missä vielä englanniksi kirjoitetaan tämmöinen lyhyt kuvateksti, eli vähän niin kuin selitys, että mitä siinä kuvassa on. Että esimerkiksi tässä kun on perhe, niin voi kertoa, että siinä on äiti, isä, sisko, veli ja meidän koira, tai mitä siinä sitten onkin. Ja vastaavaa näihin muihin kuviin, niin ne vähän sitten vielä tietävät, että mitä ne kuvat esittää. Ja kun ne on valmiit, niin sitten taas tästä ylemmästä laatikosta mennään eteenpäin. Ja nyt sitten tullaankin sitten tänne viimeiselle sivulle. Ja tässä on nyt sitten kaksi vaihtoehtoa, että jos olette sitä mieltä, että on vielä kesken toi teidän hakemus, niin voi painaa tätä alempaa laatikkoa. I'm not finished yet, I'll be back another time. Eli kaikki se, mitä te olette nyt täyttäneet tähän asti, niin säilyy siellä. Ja sitten kun te tuutte uudestaan sisään, te menette taas sinne ykkössivuun ja voitte sieltä sitten yksitellen kelata eteenpäin. Tätä valitettavasti pääsee vain siirtymään aina eteenpäin niissä sivuissa, taaksepäin ei pääse. Et jos käy niin, että olette jo sivulla 4 ja nyt hoksasitte, että perhana pitäisi korjata jotain sinne sivulle 3, niin sieltä täytyy tulla ulos ja mennä uudestaan sisään ja sitten mennä 1, 2, 3, että siitä ei pääse kuin aina eteenpäin. Mutta sitten jos te olette tyytyväisiä, että nyt tämä on valmis, nämä edellä mainitut 9 sivua, niissä on nyt teidän mielestä hyvät ja ok tiedot, niin sitten painatte tästä Submit-nappulasta. Eli sitten te siirrätte nämä tiedot sinne järjestelmään ja järjestelmä tietää, että nyt näiltä osin teidän hakemus on valmis. Ja se mitä tuosta tapahtuu, kun tuota nappulaa painaa, niin teille lähtee tämän näköinen, teidän omaan sinne inboxiin tulee tämän näköinen sähköposti. Sen otsikko on Application Received, Follow-up Documents and Instructions, eli hakemus ei suinkaan ole vielä valmis, että nyt täytyy vielä liitteet tehdä, ja näitä liitteitä sitten muun muassa hoidetaan tätä kautta. Ja tämä sama sähköpostiviesti menee myöskin sinne teidän nuorisovaihtoasiamiehelle, eli hänkin näkee, että te olette nyt tässä pisteessä ja hän pystyy sitten myöskin tästä näkemään, että minkälaisia tietoja sieltä pyydetään ja pystyy sitten teidän kanssa sitä asiaa tarvittaessa koordinoimaan. Mutta tämän viestin sisältö, tämä ei kovin pitkä ole, mutta tässä on 3 linkkiä, tämmöiset first, second and third, jotka nyt sitten kaikki vaatii teiltä toimenpiteitä. Eli täällä on linkki, jota auki klikkaamalla niin tulee sitten lisäohjeita, mitä pitää tehdä. Ja jos nyt katsotaan tätä first-linkkiä tästä, niin sen saa esimerkiksi näin tästä auki. Niin täällä on nyt tämmöinen lista näitä
liitteitä tai vaadittuja lisädokumentteja siihen hakemukseen. Eli nuo tiedot, mitä me äsken täytettiin niille sivuille, ne menee sinne hakemuksen alkuun ja sitten tulee nämä dokumentit tänne loppuun tai hakemuksen liitteiksi. Ja siinä vaiheessa, kun te ensimmäistä kertaa tuutte tähän, niin nämä kaikki kohdat on täällä merkitty tämmöiseksi required-statukselle, eli ne vaatii nyt jotakin dokumenttia teiltä. Mulla tässä esimerkissä mä oon näitä tänne jo syöttänyt, niin sen takia näissä nämä ensimmäistä lukua ottamatta on kaikki tässä submit-tilassa. Mutta katsotaanpa nyt tästä ensimmäisestä niin kuin esimerkiksi, että miten tässä toimitaan. Eli tämä ensimmäinen liite on tämä lääkärin todistus, eli se, minkä se lääkäri täyttää, kun te käytte siellä lääkärin vastaanotolla. Eli tässä sanotaankin näin, että medical report filled and signed by your physician. Eli physician on se yleislääkäri. Ja siihen tulee sitten myöskin loppuun niin teidän oma ja huoltajien allekirjoitus sinne viimeiselle sivulle. Ja tietenkin se on paperimuodossa, kun te sinne lääkärille menette, niin se täytyy sitten vielä skannata näiden allekirjoitusten jälkeen niin PDF-ksi ja sitten se uploadataan täältä sisään. Mutta se itse tuo lääkäritodistuspohja niin saa tästä Get Blank Form -nappulasta. Eli kun mä tästä nyt painan, niin täältä aukeaa tämmöinen 3-sivuinen koneella täytettävä PDF. Ja nyt ensimmäinen temppu on, että se tästä downloadilla niin otetaan sinne teidän omalle koneelle. Ja sen käsittelyä jatketaan sitten siellä omalla koneella. Ja mä voisin näyttää, meillä on se mallihakemus tuolla, minkä mä tuossa alkuun näytin, joka löytyy sieltä meidän kotisivulta, niin tästä vähän näytetään, minkä näköinen tästä sitten tulee. Eli kun te olette tuon äskeisen tyhjän pohjan tallentanut sinne omalle läppärillenne tai PC:lle tai mikä teillä nyt onkin siinä työkaluna, niin ihan ensimmäisenä niin sinne teidän pitää koneellisesti täyttää sinne itse tämä piirin numero ja teidän nimi tänne ylös. Niin, että sukunimi on isolla kirjaimilla ja etunimet pienillä. Ja muistaakseni kun tuon täyttää tonne, niin se kopioituu suoraan tähän laatikkoon. Sitten tänne täytyy laittaa syntymäaika, sukupuoli, kotiosoite, sähköpostiosoite ja sitten teidän kännykkänumero ja taas plus 358 sinne. Plus ihan tänne viimeiselle sivulle, mihin tulee nämä allekirjoitukset, niin tämä teidän nimi kopioituu tänne automaattisesti, kun te täytitte sen tuonne ylös, mutta tänne pitää laittaa sitten huoltajien nimet, kirjoittaa tänne koneella. Eli vanhempien nimet tähän. Ja sen jälkeen tulostaa tämä paperille, tämä 3-sivuinen dokumentti. Ja ottaa se sitten mukaan, se paperi sinne, ne 3 sivua sinne, kun menette sitä lääkäriä tapaamaan. Ja se lääkäri sitten siinä tarkastuksen edetessä niin ruksii ja täyttää nämä kaikki kohdat, mitä täällä on. Eli hän täyttää nämä ja tekee nämä tarvittavat selvitykset tänne. Ja että täällä kysytään sitten, no te voitte katsoa, mitä täällä kysytään allergioista ja erilaisista sairauksista, mitä on ollut, ja onko joutuuko käyttämään jotain reseptilääkkeitä ja näin poispäin. Ja myöskin lääkäri kyselee ja katsoo näitä rokotuksia, että
jos ne jostain tietokannasta löytyy, niin hän katsoo niitä sieltä, mutta jos teillä on itsellä jotakin rokotustodistuksia koulusta tai jostakin, niin ottakaa ne mukaan, kun menette sinne lääkärille, niin hän pystyy niitäkin sitten katsomaan. Ja tänne tulee sitten alas niin se lääkärin allekirjoitus ja leima ja vielä tsekatkaa, että hän on näihin kohtiin laittanut ruksin, että hän suosittelee teitä, tai suosittelee, että teidän terveydentila on sellainen, että voitte sinne vaihtoon lähteä. Että noissakin olisi ruksit noissa kohdissa. Ja sitten kun tuutte sieltä lääkäriltä takaisin, niin sitten allekirjoitatte vanhempien kanssa allekirjoitukset näihin omiin laatikoihin ja pistätte tuohon käsin nuo päiväykset. Ja kun se on tehty, niin sitten voitte skannata nämä 3 sivua yhdeksi PDF-tiedostoksi, jonka sitten voitte tästä painamalla uploadia ja choose file. Minulla on täällä nyt valmiina tämmöinen medical report jo, eli tuo äskeinen, vastaava kuin tuo äskeinen, mitä tuossa katsottiin. Tuosta open ja upload. Ja nyt tähän tuli sitten vihreä palkki, joka kertoo, että nyt on onnistuneesti uploadattu tuo dokumentti ja nyt se on muuttunut submitted-tilaan tämä medical history. Eli nyt se on sitten valmis. No sitten tässä on tämmöinen tuberkuloositodistus, jonka kanssa teidän pitää toimia sillä, että se on yksi tämmöinen A4, joka ei ole konetäytettävä. Eli otatte tämän myöskin, tuostatte paperille ja otatte sinne lääkärille myös tämän mukaan. Voitte kirjoittakaa tuohon tikkukirjaimin nimenne, niin se lääkäri sitten allekirjoittaa ja leimaa tämän. Niin tässä vaan kerrotaan se, että miten täällä meillä Suomessa niin vastasyntyneiden tuberkuloosihommat hoidetaan, niin ne tietää sitten siellä kohdemaassa, että miten tuberkuloosiasiat on meillä Suomessa tai teillä hoidettu. Sitten mennään taas takaisin tänne, niin sitten on vielä tämä, te saatte Omakannasta tämän korona- tai covid-rokotustodistuksen, joka on sitten niin kuin tämän näköinen A4. Tosiaan ei näitä punaisia lappuja, mä pistin tähän nyt nimet piiloon, mutta että tämän PDF-nä niin myöskin uploadaatte sinne hakemukseen. Eli se menee tästä, painaa uploadia, niin sieltä vastaava choose file, ja täältä voi sitten valita sen teidän COVID-todistuksen, jonka saatte sieltä Omakannasta. No sitten mutta voihan tämänkin tietenkin sinne lääkärille ottaa mukaan, mutta se lääkäri sen muutenkin näkee tuota Omakantasysteemistä, jos hän haluaa sitä katsoa. No sitten on se hammaslääkäri. Sitä varten on tämmöinen 1 A4, mitä teidän ei enää sitten tarvitse tätä allekirjoittaa, mutta tähän täytyy kuitenkin etukäteen niin taas täyttää. Eli otatte taas tämänkin tyhjän pohjan ensiksi omalle PC:llenne ja sitten siellä täytätte koneellisesti tähän nimenne ja syntymäaikanne ja nämä tiedot. Eli tähän taas nimi, syntymäaika, osoite, sähköposti, puhelinnumero ja sitten tulostatte sen paperille. Niin ja nuokin tiedot tuonne ylös. Tulostatte sen paperille
ja otatte sen paperin mukaan sinne hammaslääkärille. Ja se hammaslääkäri sitten täyttää ruksiin nämä ja pistää nämä lisäkommentit, jos on tarvis, ja allekirjoittaa tämän. Ja kun te saatte sen paperin, palaatte kotiin sen paperin kanssa, niin skannatkaa tämä yhdeksi PDF:ksi ja niin kuin arvata saattaa, niin se sitten syötetään täältä Dental Health and Examination laatikosta niin tuolla upload-komennolla sisään. Tästä täytyy olla nyt tarkkana, että tosiaan syöttää täältä laatikosta oikein dokumentin sisään, että ne menee sitten oikeaan paikkaan siellä hakemuksessa, että ne mene sekaisin. Voidaan niistä vielä palata noihin rokotuksiin. Niistä tulee sitten keväällä tarkempaa tietoa, niin kuin eri kohdemaissa on erilaisia rokotuksia ja niin poispäin. Tässä lähinnä kerrotaan vaan, että mikä on tämä status niin kuin tällä oppilaalla tässä vaiheessa, kun tätä hakemusta tehdään. No sitten tässä on vielä 2 tämmöistä täytettävää, allekirjoitettavaa lappua. Tässä on tämmöinen endorsement. Endorsementhan tarkoittaa niin kuin tämmöistä niin kuin vahvistamista. Eli tämä on siis semmoinen dokumentti, jonka allekirjoittaa sekä oppilas, vanhemmat että myöskin klubin edustajat ja myöskin piirin eli Karin allekirjoitus on siellä. Ja siinä niin kuin kaikki omalta osaltaan sekä vanhempien puolesta, perheen puolesta että meidän suomalaisten rotarien puolesta niin vahvistetaan, että sinä olet nimenomaan se oppilas, joka on nyt valittu ja hyväksytty tähän ohjelmaan ja halutaan sut ulkomaille vaihtoon lähettää. Ja taas tuosta Get Blank Form. Tässä on yksi A4. Täällä on esitäytettynä nämä klubin tiedot. Täällä on Karin tiedot, piirin puheenjohtaja. Karin allekirjoituskin on täällä valmiina. Ja tähän sitten suoraan järjestelmästä tulee nämä nuorisovaihtoasiamiehen ja presidentin tiedot, koska ne on nuorisovaihtoasiamies on sinne järjestelmään nämä syöttänyt. Ja myöskin sun omat tiedot tulee tänne valmiiksi esitäytettynä. Ja nyt ei tarvitse sitten muuta kuin tulostaa tämä lappu paperille. Ja täällä on myöskin teidän nimet, sun ja vanhempien nimet suoraan valmiina. Et sitten enää vain, jos katsotaan taas täältä meidän mallihakemuksesta, niin tähän tulee sitten tietenkin oppilaan allekirjoitus, vanhempien allekirjoitukset. Ja sitten tähän samassa istunnossa, kun tämä allekirjoitetaan esimerkiksi siellä teillä kotona, niin siinä on pyydettävä se nuorisovaihtoasiamies paikalle, että hän sitten allekirjoittaa tämän niin kuin todistajana. Että hän tässä todistaa, että sinä ja sun vanhemmat olette tämän allekirjoittaneet, että tähän sitten pitää laittaa sama päivämäärä näihin kaikkiin laatikoihin, koska muutenhan se ei ole niin kuin varsinainen todistus, että olette niin kuin samassa istunnossa tämän yhdessä allekirjoittaneet. Ja tänne sitten tosiaan tuli nämä, ja sen jälkeen kun tämä on allekirjoitettu tämä paperi, niin se nuorisovaihtoasiamies ottaa tämän huomaansa ja allekirjoittaa sen itse tuohon laatikkoon ja sitten hankkii siihen myöskin klubin presidentin allekirjoituksen. Tietenkin se voi mennä toisiakin päin, että nämä on tänne hankittu, nuorisovaihtoasiamies on hankkinut nämä ensiksi ja sitten tulee teille käymään ja te allekirjoitatte sitten nämä. Mutta tämä pitää koordinoida sen nuorisovaihtoasiamiehen kanssa, että miten tämä allekirjoitus hoidetaan. Mutta tästä nyt näkyy malliksi, että mihin kohtiin tänne pitää laittaa näitä allekirjoituksia, missä pitää olla samat päivämäärät. Ja kun tämä paperi on valmis, niin sitten se skannataan taas PDF-ksi ja syötetään sitten tästä upload-komennolla tänne sisään. Ja sitten on vielä tämmöinen dokumentti, missä on lueteltu erilaisia sääntöjä ja asioita, joihinka sinä ja vanhempasi annatte
luvan niille paikallisille rotareille ja isäntäperheille sen vaihdon aikana. Me käytiin nämä liitteet silloin läpi siellä lauantaina viikko sitten siellä Turussa siinä vanhempien osiossa, eli vanhempien kanssa käytiin nämä läpi, mitä nämä pitää sisällään, minkälaisiin asioihin tässä annetaan lupia. Silloin samaan aikaan, kun te olitte siellä haastattelussa. Mä en rupea nyt käymään näitä yksityiskohtaisesti läpi, että kyllä vanhemmat on nämä kertaalleen käyty, ja te voitte sitten näistä lukea nämä pienellä präntätyt, jos tai on varmaan syytä lukeakin kyllä. Mutta täältä tulee taas tämmöinen blankko lomake. Tänne taas kirjoitetaan toi 14.10, tai ensiksi otetaan tämä tietenkin omalle koneelle, ja sitten siellä avataan ja kirjoitetaan toi 14.10 ja oppilaan nimi tänne, samoin kuin noissa jossain aikaisemmissa. Ja se oppilaan nimi sitten kopioituu suoraan ja tuo piirin numero tähän näille seuraavillekin sivuille. Ja se kopioituu myöskin tänne applicant-kohtaan sen nimi. Mutta tähän täytyy sitten vielä huoltajien nimet kirjoittaa koneella näihin paikkoihin. Ja ne sitten kopioituu tuonne seuraaviin kohtiin. Mutta tässä on kaikkiaan nyt 4 paikkaa, mihin pitää tulla allekirjoituksia oppilaalta ja huoltajilta, ja sitten tähän tulee taas tämä klubin edustaja tai nuorisovaihtoasiamies todistajaksi. Eli ne allekirjoitukset tulee tänne, ja tähän pitäisi laittaa samat päivämäärät. Jos taas katsotaan tuolta mallista, miltä tämä näyttää, niin tosiaan nämä täytyy täyttää tänne etukäteen ennen kuin se tulostetaan paperille. Ja sitten kun se on tulostettu paperille, niin sitten anteeksi, piti vielä sitten nämä vanhempien nimet laittaa tänne, niin sitten ne kopioituu tuonne seuraaviinkin laatikoihin. Mutta tässä on 4 paikkaa, mihin tulee sitten allekirjoitukset, ja tähän pitäisi tulla samat päivämäärät niin, että nämä on niin kuin valideja todistuksia. Eli tuossa on tuo ensimmäinen kohta, tässä on seuraava kohta. Kolmas kohta on tässä, ja sitten täällä on vielä 4. kohta, mutta tähän ei tule enää todistajaa, tässä on vain oppilas ja vanhemmat. Eli kun tänne on esitäytetty piiri, oppilaan nimi, ja sitten tänne ensimmäiseen paikkaan nuo vanhempien nimet, niin kopioituu noihin muihin paikkoihin, ja sitten 4 kohtaan tulee nämä allekirjoitukset. Tämä pitää taas sitten koordinoida sen nuorisovaihtoasiamiehen kanssa. Mutta kun on ne kaikki allekirjoitukset ja päivämäärät tässä kohdillaan tässä paperilla, niin sitten se skannataan nämä 4 sivua yhdeksi PDF-ksi. Eli yhdeksi PDF-tiedostoksi. Ja se sitten uploadataan tästä se PDF-tiedosto sisään. Niin kuin tässä sanotaan, niin fill the blank PDF, print and sign in 4 places by applicant parents and witness from sponsor Rotary. After signing, color scan to A4 size PDF file and upload. Eli yhteen tiedostoon nämä kaikki 4 sivua. Eli allekirjoitukset päättyy siihen, mutta sitten tässä on vielä pari juttua. Eli tämä koulutodistus. Tästähän jo tuossa alkuun hiukan puhuttiinkin, mutta tosiaan niin tähän täytyy tulla peruskoulun päättötodistus, niin kuin tässä sanotaan, että report is your todistusbetyg from 9th grade of peruskoulu grundskola. Eli peruskoulun päättötodistus. Ja jos te saatte sen englanninkielisenä sieltä peruskoulusta, niin te voitte sen saaman englanninkielisen skannata PDF-ksi ja tästä upload-nappulasta ladata sen sinne sisään. Mutta jos englanninkielistä ei ole mahdollista saada, niin sitten se vaihtoehtoinen tapa on
on semmoinen, että teillä on tämä alkuperäinen suomen tai ruotsinkielinen peruskoulun päättötodistus, joka nyt voi näyttää jotenkin jotakuinkin tämän tapaiselta, niin kuin tämä malli tässä. Niin ottakaa siitä, ja tämä on teillä varmaan jossain kotona pöytälaatikossa, niin ottakaa siitä paperikopio, ja sitten siihen paperikopioon käännätte siistillä tekstillä niin englanniksi näitä oppiaineita, mitä tässä on. Tässä on nyt malliksi tässä mallissa niin näitä, mitä nämä nyt voisi englanniksi eri oppiaineita olla. Ja täällä on myöskin sitten käännetty nämä arvosanoja, että mitä ne tarkoittaa. Et kohtalainen on fair ja tyydyttävä acceptable, 8 on good, 9 on excellent ja 10 on outstanding. Ja sitten hyväksytty on vain accepted. Niin nythän tästä sitten ulkomaillakin ne näkee, että mitä oppiaineita on opiskeltu ja minkälaisia numeroita ja arvosteluja on saatu. Ja tässä on sitten vielä niin kuin varmemmaksi vakuudeksi tämä alkuperäinen olemassa. Ja nyt nämä 2 sivua sitten, eli tämä alkuperäinen ja sitten tämä teidän itse tekemä käännös, niin skannatkaa nämä 9 PDF-tiedostoksi, joka sitten ladataan sieltä täältä School Transcript-nappulasta, täältä Upload-nappulasta sisään. Sitten tähän tarvitaan vielä passin kopio, eli se tarkoittaa siis tästä passin kuvasivusta otettua valokopiota. Te ette tietenkään näitä nimienne ja muita tietoja tällä ei peitä, niin kuin mä nyt tähän tein, mutta kuitenkin näette tästä tätä idean, eli ei tarvitse koko passia kopioida, vaan riittää, kun ottaa tästä kuva tästä sivusta, missä on nämä henkilötiedot. Ja jos te saatte tämän skannattua suoraan PDF-ksi, niin hyvä, tai jos saatte paperikopio ja sen skannaatte PDF-ksi, niin sekin käy. Ja kun teillä se PDF on, niin sitten se taas ladataan tästä Passport-kohdasta tänne sisään. Ja jos te kerran olette kerran nämä dokumentit tänne ladanneet ja sitten huomaatte, että jotain dokumenttia pitää vielä korjata, niin te voitte tästä sitten se uuden versio ladata tänne uudestaan. Se sitten aikanaan, kun se hakemus muodostetaan, niin se systeemi osaa itse ottaa sieltä sen kaikkein viimeisimmän version siitä dokumentista. Tänne näitä voi ladata vaikka 10 kertaan, että se ottaa sitten sen viimeisen version siitä käyttöönsä. Ja sitten klubisitoumuslomakkeesta oli jo puhetta, eli sehän on niin kuin tämän näköinen lomake, jonka te täytätte sitten yhdessä sen nuorisovaihtoasiamiehen kanssa. Eli tässä C-kohdassa itse asiassa niin on nämä teidän ja huoltajien tiedot, ja tänne tulee sitten ne 4 maavalintaa. Eli sopikaa nuorisovaihtoasiamiehen kanssa, miten tämä täyttö tapahtuu, ja täällä on myöskin allekirjoitukset tulee sitten teiltä ja oppilaita ja huoltajilta tänne. Plus, että tänne tulee sitten klubin allekirjoitukset, eli nuorisovaihtoasiamies ja presidentti. Ja pyytäkää sitten myöskin, että teille jää kopio tästä, tai nythän teille tietenkin jää, jos te se tuonne tallennatte, mutta niin kuin tässä kuitenkin, että tiedätte, mitä olette sopinut. Mutta sen jälkeen, kun tämä on allekirjoitettu, niin se skannataan PDF-ksi ja syötetään sitten täältä Upload-nappulasta sisään. Tästä on myöskin ruotsinkielinen versio olemassa, joka sisältö on niin kuin identtinen. Et riittää kun toisen täyttää, ei molempia tarvitse täyttää. Ja sitten kun olette maksaneet sen järjestelymaksun, tässä klubisitoumuslomakkeen tässä kohdassa on nämä ohjeet tästä maksamisesta, ja se on 750 € on tuon järjestelymaksun suuruus vuosivaihdossa. Kun tätä maksatte tuonne tilille, niin
voitte ottakaa verkkopankista se tosite ja se nyt saa joko skannattuna tai verkkopankista se voisi jopa saada suoraan PDF-nä, niin se PDF sitten voidaan tästä ladata tänne järjestelmään myöskin. Tämä klubisitoumuslomake ja järjestelymaksun kuitti ei mene varsinaisesti siihen, ei tule siihen hakemukseen, koska nämä jää meille tänne Suomeen, että me ei näitä lähetetä mihinkään maailmalle, mutta ne on kuitenkin nyt tässä mukana tässä teidän dokumentaatiossa, niin ne on tässä kaikki samassa paikassa. Että kun nämä on nyt kaikki submittit tilassa, nämä on vielä required tilassa, kun niitä on tänne syötetty. Kun nämä on kaikki submittit tilassa, olette ne sinne syöttänyt ja olette itse niihin tyytyväisiä, niin sen jälkeen tämä hakemus on teidän osalta valmis. Eli voitte sitten nuorisovaihtoasiamiehelle ilmoittaa, että panna tekstiviestiä tai WhatsApp-viestiä ja sanoa, että nyt se hakemus olisi siellä valmis, että voit edetä sen kanssa. Se nuorisovaihtoasiamies sitten tsekkaa sen vielä läpi ja ilmoittaa Karille, että täältä nyt olisi sitten tämä oppilaan XX-hakemus valmiina tarkastettavaksi. Kari sen sitten tarkastaa ja toivon mukaan ei löydä sieltä mitään korjattavaa. Jos ei löydä, niin Kari sitten sen hyväksyy ja teistä tulee sitten, ettei ole enää outbound applikantteja, vaan olette sitten future outboundeja sen jälkeen. Ja sitten ne kirjeenvaihtajat ottaa ne, sen jälkeen kun ollaan päätetty, että kuka kirjeenvaihtaja teitä lähtee paikkaa hakemaan, niin hän sitten ne lähettää sinne kohdemaahan sen hakemuksen. Tämä hakemus on niin kuin ensimmäinen informaatio teistä, mikä menee sinne kohdemaahan. Eli se on vähän niin kuin käyntikortti, että se kannattaa tehdä siististi ja selkeästi, koska se on se, mikä antaa teistä sen ensivaikutelman sieltä kohdemaassa. Että ne rotarit ja isäntäperheet näkee tämän teidän hakemuksen ennen kuin ne näkee teitä. Ja jos se on huonosti tai epäselvästi tehty, niin se voi antaa vähän huonon kuvan. Että sen takia tässä kannattaa myöskin olla tarkkana tämän kanssa ja tehdä se kunnolla. No niin, tämä oli sitten hakemuksesta, mutta sitten siinä oli vielä siinä tässä sähköpostissa niin oli vielä 2 muuta asiaa, jotka kuitenkin teidän tarvitsee tehdä. No mä menin pikkusen nyt asioiden edelle, koska itse asiassa nämä pitää tietenkin tehdä tämä second and third ennen kuin tämä homma on nyt teidän osalta valmis. Että tuon firstin tehtyä, niin te olette tehneet jo 99% kaikesta työstä, mitä tarvitsee tehdä. Että nämä 2 seuraavaa kohtaa menee helposti, mutta nekin on tehtävä vielä ennen kuin tämä homma on teidän osalta valmis. Eli katsotaan nyt, mikä täältä second-linkistä ilmestyy. Enää ei tarvitse allekirjoittaa eikä tulosta ole mitään. Eli tämä on se koululausunto, mikä tulee sitten liitteeksi myöskin sinne hakemukseen. Eli täytätte nämä muutamat kohdat tähän. Eli tähän tulee nyt sen opettajan tai opon nimi, joka sen lausunnon on antanut, jonka kanssa te olette etukäteen sopineet, että hän antaa sen lausunnon. Eli sopikaa se tosiaan etukäteen. Tähän tulee hänen nimensä, hänen puhelinnumeronsa, hänen sähköpostiosoitteensa ja tähän tulee sitten vielä koulun nimi. Ja kun nämä tiedot on tähän täytetty, niin tuosta painatte Submit-nappulaa, niin sitten lähtee sinne opon sähköpostiin viesti, jossa on sitten tuommoinen samantapainen linkki, mitä oli noissa äskeisessä sähköpostissa. Kun se opo klikkaa sitä linkkiä, niin sieltä aukeaa semmoinen lomake, mihin hän sitten täyttää sen lausunnon. Ja kun hän on valmis, hän painaa submittia, niin se ilmestyy sitten tuonne liitteeksi teidän hakemukseen. Te ette sitten itse näe sitä sisältöä, mutta se tulee sitten sinne hakemukseen. Eli tämä hoituu helposti. Tämä voi myöskin tehdä ennen tätä firstia. Että jos teillä on se opon nimi tiedossa, niin heti kun te saatte tämän sähköpostin, niin tuon voi lähettää saman tien. Ja kannattaakin lähettää, niin sillä opolla on aikaa tehdä se lausunto. Joka tapauksessa on lähetettävä sinne hyvissä ajoin ennen kuin joululoma alkaa, että saadaan tämä lausunto sieltä opolta niin ennen kuin lomat alkaa. Sitten tässä on tämä 3. kohta, niin tänne järjestelmään, olette nyt toistaiseksi vain sinne klubisitoumuslomakkeeseen kirjoittanut ne 4
kohdemaata, mutta se ei vielä riitä, että ne ei tule ne tiedot tänne meidän järjestelmään niistä lomakkeista. Eli ne täytyy nyt sitten tässä vielä valkata. Eli tässä on nämä kaikki meidän kohdemaat, vuosivaihdon kohdemaat listattu, ja toitte nyt sinne klubisitoumuslomakkeelle, niin on valinnut, niin nyt ne täytyy ne sama valinta vielä toistaa tähän, että jos teillä on esimerkiksi Brasilia valittu 1. ja Kolumbia 2. ja sanotaanko sitten vaikka Australia 3. ja Japani 4, niin laitatte tähän rankingiin nämä numerot 1, 2, 3, 4, nämä muut osat voi jättää tyhjiksi, ja täältä sitten vaan painetaan submit, niin your country selections have been received, thank you. Eli nyt te olette valmiina tämän hakemuksen kanssa ja voitte ilmoittaa sille nuorisovaihtoasiamiehelle, että hei, nyt mä oon tämän tehnyt, että voit edetä sen kanssa.